ja samalla patona numero 1. Seniormiehen alle 70 kiloa ensimmäinen ottelu Gregor Forsell, Petri Onnela. Timo Viinikainen, minuutti aikaa matolle numero 2. Ja siirrytään sitten välittömästi nuorten ja seniorien finisopperien palkintojen jakoon. 14-15-vuotiaat plus 70 kiloa. Hopea Elias Ihalainen, Herakles. Ja kultaa Hamza Rusten, Bankration Kyn. Palkintojen jakoon kiitos. Mielellään pukeutuneen otteluasusteeseen. Ihalainen Ruste palkintojen jako. Ups.
Ihalainen, Herakles, palkintojen jako. Elias Ihalainen, palkintojen jakoon.